soimaan. Ensimmäisenä kentänä jumppakapteenilla Eloi Koukki. Libero numero 1, Jesse Mäntilä. 3, Konstantin Schoenor. 4, Pasi Hyvurinen. 5, Ryan J. Owens. 6, Dimitri Jokopolov. 9, Tomi Kukka. 11, Mohamed Al-Shaadi. 12, Mauri Kurppa. 13, Tuomas Korpanen. 15, Matti Hotonen. Ja 16, Luke Smith. Päävalmentaja, Jukka Jorito. Kakkosvalmentaja, Lauri Rantanen. Joukkuejohtaja, Juha Puolle. Fysioterapeutti Martti Salonen ja fysiikkavalmentaja Arto Salonen. Ja sitten yleensä Kohtolan huippari. Thank you.
Thank you.
Thank you.
20 ja viimeinen numero 25-22. Kakkosvalmentaja Lauri Rantanen.
tilastomies Ari-Heikki Kulmala. Joukkuejohtaja Juha Olle. Fysioterapeutti Martti Salonen. Fysiikkavalmentaja Arto Salonen. Toiminnanjohtaja Hanna Arve-Talmitie. Hallituksen puheenjohtaja Rauno Mäkelä. Sekä hallituksen sihteeri Jaakko Raikkonen.
Paolo, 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 Paol